Tiina Sirkka. Kiva nähdä sut. Teillä on kunnon konsertti täällä nyt. Tuut sä mun kengällä? Kiipeät sä mun jalkaan? No se nyt kiipeäs. Terve. Terve! Nyt se haistaa. Mä oon Suvi. Mä oon täällä vaan käymässä. Kiva tutustua. Anna päästä sitten paidan. Paidan alleen päässä. Ei paidan alle päässä. Ei vielä niin tuttuja, että Paidan päälle saa mennä. No. Mä videoin sut. Anna nopeita. Kato tänne. Miten korkealle sä kiipeät? Hieno, kun toi kuva tossa käy. Aito heinäs. Meinaat sä hypätä oikein loikalla johonkin? Hauskan näkö. Laulissa. Näetkö mun hiuksia? Sä oot mun hiuksissa. Uusi materiaali. Tämmöistä mä en oikein. Mulla on pitkät hiukset. Pysy siinä vaan. Ai. Niinkö? Joo. Käänny näin. Missä se on? Ihan sun hiuksissa. Olkapäin. On kyllä aika hieno. Nyt pitää selkäpuoli tutkia. Käänny taas. Samuel ei usko tätä. Ennen kuin näkee. Käänny taas. Tää on kiva. Ai nyt se on siellä olkapäällä. Täysin pyri. Jee. Nyt joka puolella. Haluatko sä mennä tonne? Menisitkö sä noin korkealle? Pääsit sä sieltä loikkoon? Ei halua jättää. Jos mä menen Hei, meppä sun kanssa sisään. Meppä sisälle. Mä lopetan. Jos mä